Eiköhän tämä asia koske enemminkin meitä. Ja hyvä, että otatte vähän etäisyyttä. No mitä toikittaa? Mä en ole varmaan koskaan ollut näin onnettu. Mun on pakko kertoa Kallelle. Sun on pakko vaieta. Ei! Ei se laatikko voi olla siinä! Lasse! Salatut elämät. Kauden päätösjakso. Torstaina 22. kesäkuuta 7:30 MTV-katsomossa ja MTV-kolmosella.